Mainosmies mahtava, kaupunki on sen kenttä. Hattuna lippis kylmän viileä renttu. Setä kuvittele kaveri, joka tuntee markkinat. Sanoma terävä ei koskaan harhaile sana. Kun herää aamulla kahvia kuppin kaataa. Ideolta syntyy, kun pyörät päässä vaan pyörivät vaan. Lehtimainos, telkkari tai verkon virrat. Käsistä syntyy mikä myy ja hirmut nostaa hinnat. Mainosmies, kyllä sen mielikuvitus lentää. Visioissa kulkee, ei mikä sitä estä. Mamma ja mainetta, mainokset on taidetta. Myyntikäyrät nousuun joka sortin laitetta. Kauppakeskus täynnä, katon valot vilkkuu. Mainoskakkot pelkussa kun porukka istuu. Leffateatterissa ennen filkkaa kädenjälki. Jos se tyypi, joka sun brändis päähän kätkii. Jokainen klippi ja jokainen sloganilaini. Aivon sydät raksuttaa, on sillä sellainen drive. Somet näppiksellä teksti lentää kun biitit. Ja kun spotti pyörii, jokainen sen muistaa niitit. Asiakas palaveris jo ideat lentää pöydän yli. Priasit käsissä ideat luovat on kuumaton on tyli. Kuvataan kameralla valot ääni action. Editissä syntyy timantit, se on sen faktion. Ilot pitkettyt vielä pitemmät, elämä on leffaa. Tekla lähestyy, mutta paineet ei stressaa. Kun spotit eteriin, tietää teineensä oikein. Kikkaukei katsot ja toteat, mä haluun ton oikein. Jättää jälkeensä kaupungin valot auluihin. Jokainen mainos on luovuus, on uusin lauluihin. Mainosmies herätää ideat, ei lopu koskaan. Sen elämä ja siitä seuraa jokainen tosiaan. Se on se mainosmies, koukset pystyssä, ideat kikainen ja aina aivoissa syyhyä. Hakan luovusta iltaan tulilinkus, väli lentää kun raketti, tää on sen tyyppi. Sillä pari aluri aina kädessä. Kuvat ja tekstit virtaa, ei oo hädässä. Sloganit syötyy, kun paranat pyörii, katot kuulee ideat ja mainokset hyvin syövii. Käy lounalla Tomon kanssa puhutas bisnestä. Se sanoo mis mennään mä vasta ei kiireellä. Kopliva joma noru raikuu pöydän alla. Mainos syntyy, se tulee olemaan kaikkialla. Kuvataan klippi huumori ytimessä. Koira ja kissa ne on parhaita ystäviä tässä. Meidän pesulainen kissa sanoo koiralle. Ei kutita turkkia ja koira sanoo yes yeah. Se on mainosmies, joka hoitaa bisneksen. Pikku keplottelia, keksii aina vielä meksin. Äpäri auki, klikkaa PowerPointin auki. Se toiset erää, kaikki huutavat se. Koska olla istuu rafassa syömään. Vieressä Tomo, se alkaa aina myöhemmin möömään. Se kysyy mitä tänään keksitään. Jo mainosmies sanoo myydä vaikka naapurin talo. Toimistoa, bilet, pizzaa ja kokista. Kaikki kato mun mainos pyörispotissa. Nauraitaa kotiin, ei paluta valtia. Vietillä pizzaa ja kokista. Kaikki kato kun mun mainos pyörispotissa. Nauraitaa kotiin, niin repeilee.